SWOT-analyysin tekeminen. Mikä on SWOT-analyysi? SWOT-analyysi tulee sanoista strengths, weaknesses, opportunities, threats. SWOT-analyysi on menetelmä, jonka avulla voidaan arvioida yrityksen tai organisaation nykytilannetta ja suunnitella sen tulevaisuutta. Se auttaa ymmärtämään yrityksen vahvuudet, heikkoudet, mahdollisuudet ja uhat päätöksenteossa. Miten SWOT-analyysi tehdään? Aloita tarkoituksen määrityksestä. Määrittele, mikä on SWOT-analyysin tarkoitus. Haluatko esimerkiksi arvioida yrityksesi nykytilannetta tai suunnitella sen tulevaisuutta? Saat selkeyttä analyysin sisältöön, kun määrittelet huolellisesti analyysisi tarkoituksen. Kerää seuraavaksi tietoa. Kerää tietoa yrityksestä ja sen ympäristöstä. Voit käyttää esimerkiksi tilastoja, raportteja, uutisia ja muita luotettavia lähteitä. Voit myös haastatella yrityksen henkilökuntaa ja asiakkaita saadaksesi tietoa. Kolmanneksi, jaa keräämäsi tieto 4 osaan. Vahvuudet, heikkoudet, mahdollisuudet ja uhat. Vahvuudet ovat yrityksen vahvuuksia, kuten esimerkiksi laadukkaat tuotteet tai palvelut, vahva brändi tai hyvä maine. Heikkoudet ovat yrityksen heikkouksia, esimerkiksi heikko maine, alhaiset marginaalit tai heikko markkinaosuus. Mahdollisuudet ovat yrityksen ulkopuolisia tekijöitä, jotka tarjoavat mahdollisuuksia, kuten esimerkiksi uudet markkinat tai teknologiset innovaatiot. Uhat ovat yrityksen ulkopuolisia tekijöitä, jotka aiheuttavat uhkaa, kuten esimerkiksi kilpailu- tai lainsäädäntömuutokset. Analysoi tieto. Analysoi keräämäsi tieto ja pohdi, kuinka se vaikuttaa yritykseesi. Tiedon analysointi on prosessi, jonka avulla voidaan jäsentää ja ymmärtää tietoa paremmin. Tiedon analysointi on tärkeää, koska se auttaa yrityksiä tai organisaatioita tekemään päätöksiä ja toimimaan tehokkaammin.